Petteri Pietola, 96 syntynyt eli 18-vuotias ja Oulusta peräisin. Ja Oulussa pienestä pojasta lähtien 6-vuotiaana aloitin ja kaikki keltaiset joukkueet sun muut on käyty ja sitten on AC Oulun treenissäkin käyty aika parina vuonna ja sitten lähdettiin vuodeksi tuonne Helsinkiin. HIK 04 mukana pelasi siellä kakkosta nyt vuoden ja nyt sitten comeback tänne Ouluun ja AC Oulun kanssa sopimus. Eli AC Oulun kanssa tehtiin nyt 1+1 sopimus ja tosi iloinen on siitä ja uskon, että AC Oulu saa musta hyötyä ja samalla lailla mä saan hyötyä AC Oulusta, että tun kehittymään ja tun kehittämään joukkuetta. No pelaajana mä oon aika sellainen suhteellisen nopea ja hyvä harhautuksissa ja yleensä aika paljon maaleja ja sitten tietenkin nuorena pelaajana kokemusta ja vähän kovuutta ja varmaan puolustaminen ei ole paras osa-alue, mutta hyökkäyksessä musta varmasti on hyöty. Joukkueena mä uskon, että AC Oulu tulee pärjäämään tällä kaudella hyvin ja ihan kärkisijoilla olla, voi melkein luvata sen. Ja itse tietenkin mahdollisimman paljon peliaikaa ja tietenkin maaleja olisi mukava tehdä tai ainakin aiheuttaa niitä sinne vastustajan päähän, että toivotan, että tulee hyvä kausi.